No heipä hei, arvoisa videon katsoja. No ei, tää on edelleen vlogia. Mä olen töissä. Mä olen täällä nyt täällä mun toisessa työhuoneessa, toisessa rakennuksessa. Tää on vähän avarampi työhuone, joo. Mutta koska mä en nyt tehnyt aamuvlogia ja mä en tehnyt päivävlogia, jos sellainen mulla olisi jossain vaiheessa ollut. Onko ollut? On ollut. Niin mä nyt teen tällaisen iltavlogin. Kello on 20.40, 17.12 on nyt päivämäärä, eli perjantai. Näin minä vietän perjantai-iltaani. Hehe. No. Mä tulin tänne asentamaan muutamaan oppilaskoneeseen niin sanotun kloonin, eli mä laitan nääkin myöskin sit etähallintaa ynnä muuta. Se on mulla niinku se homma. Mä teen sen klone sillalla, koska open source projektit on ne parhaimmat työkalut. Mut ei siitä sen. Mä ajattelin, että mulla olisi aikaa vielä 20 minuuttia hakea muutama jouluolut tosta S-Marketista. Jotenka miksei? Mä olen nyt saanut nämä kaksi konetta tästä klooniin ja mä lasken, että mulla olisi noin 15 minuuttia aikaa, niin sit mä kerkeen hakeen ne vielä. Ja huomenna mennään vielä viimeisille jouluostoksille ja osataan myös joulusapuskat hyvin pitkälle. Eli sit mennään Prismaan tai City Markettiin. En ole ihan varmaa kumpaa, mutta ellei mennä jopa kumpaankin. Se vähän riippuu aika monesta asiasta. Siitä, että mitä huominen tuo tullessaan. Mutta aamulla alkaa jo 10 maissa Suomi-peli. Jotenka jääkiekkoa katsotaan sitten taas aamusta. Mut joo, mun pitää nyt pitää kiirettä näiden juttujen kanssa, että mä pääsen sinne kauppaan ostamaan muutaman herkullisen jouluoluen. Ja ehkä mä pääsen vielä saunaankin. Mä menen pummivuorolla, mä menen katsomaan, että olisiko siellä tilaa sit kuitenkin päästä saunomaan myös tänä iltana. Semmoisia suunnitelmia mulla on, mut jatketaan varmaan sit kotolta myöhemmin. Täältä. Tähän. Heipä hei. Diu. Tämä tarkoittaa, että päästä taas Niilokaappiin. Minä saan aivan pian olutta. Mä olin 2 minuuttia vaille kassalla. 2 minuuttia vaille 9. Ja kun mä tulin siihen kassalle, niin onneksi ei ollut jono. Mut mä en yhtään kattonut sitä kelloa. Mä olin ihan varma, että mä en kerkee. Oli jotenkin silleen, että en kerkee. Mä en tiennyt sitä, että se oli 2 minuuttia vaille siinä kohtaa. Eli mä vaan iskin se, no en nyt sitä kärryä, mut siis ton korin, kauppakorin. Mikä se on? Ostoskorin. Siihen niinku kassalle, että nyt on kiire. Ja sit kassa tajus laskee sen. Ja ettei ruvennut siitä märmättämään mitään ylimääräistä. Ymmärsi kyllä hyvin, että miksen ollut niitä lajitellut siihen yksitellen hihnalle. Mutta joo, sain totta kai kaikista parasta olutta, jouluolutta, mitä minä olen koskaan juonut, niin on tämä Koffin lähiolut. Tää on, mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä dikkaan tosta ihan hirveästi. Kaikki, jotka tätä on maistanut, niin haukkuu tätä liian makeaksi. Jopa happamaksi. Tätä on niinku kuka ei tykkää tästä. Mut mä en, ja mä oon hyvin niinku nirso silloin, kun puhutaan kaljoista. Eli mä en maista tässä makeutta, mä en maista tässä liiallista hapakkuutta, mä en maista tässä oikeastaan mitään väärää. Tää on vaan hyvä, ja se pitää ehdottomasti ollut juotu sit tästä lasipullosta. Et mä en sit tiedä, tekeekö tölkki jotain muutoksia siihen, mut siis mä ostan näitä lasipulloja. Tää on euro 90 senttiä täällä meidän S-Marketissa. Aika kallista kamaa. Tai no euro 8 jotain. Siinäkö oli? Ei. Mä muistin, minä ostin näitä 5.
5 lasipulloa ja sitten 6 Rainbow Lageria. Tää on ihan juotavaa. Et. Ja mä olisin ehkä ottanut sit kotimaista, mut sit mä tiesin sen koko ajan, että mulla ei oo aikaa. Niin mä otin nyt nää, mitkä oli siinä hollilla. Niin tää menee ihan jees. Ja tuli sinänsä halvaks kyllä sit ostaa kaljaa, mut ei nää kaikki varmaan mulla tänään mee. Niin, niin. En mä usko, että ne menee. Siinä oli alkoholit. Mulla meni noihin joku 15 euroa. Ja sitten mä menin vielä sen jälkeen, kun mä olin noin ostanut, maksanut, niin kävin kaupassa sit ihan, niin sainpas kaalikääryleitä alennuksessa. Kaalikääryleet, ne on vieläkin lämpimiä. Mä syön nää varmaan heti. Mulla on tuolla kermaperunoita niiden kanssa. Sitten ostin tällaisen vähän niinku herätteenä jo, en mä ajatellut, mutta nää on hyviä, näistä saa energiaa. Pizza, kun mä ajattelin tämän, että tää olisi ollut se, minkä mä syön heti, kun mä pääsen sisälle. Mut kun mulla on nyt noin kaalikääryleet tossa vielä lämpiminä, niin miksi mä en söisi sit ihan ruokaa? Sitten mä kuulin jotain hassua tänään. Mä kuulin sellaisen asian, että kevyt tuotteet, tai siis ei, rasvattomat tuotteet vanhentaa. Ja mä oon yksinomaan tässä varmaan puoli vuotta vetänyt lähes niin kuin kaikista sitä rasvatonta versiota. Makkaroista, maidosta, lihapullista, siis ihan oikeesti. Se vanhentaa. No niin, kattokaa näitä ryppyjä, joo joo joo. Niin nyt sitten minä ostin kevyt maidon. Joo, kohta mä taas hohdan nuoruutta. Kyllä, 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 kyllä. No ei, se oli vaan siitä, että siellä ei ollut sitä. Tai mä en ollut näkevinä, niin taaskaan sitä rasvatonta. Sitten on Wishua. Wishua tietenkin pitää olla huomista varten. Ja sitten tässä on jotain, mutta niistä ei puhuta. Ne ei ole itse asiassa minun. Tai ne ei ole tuos mulle. Kevyt metukka. Tällä ei ole mitään tekemistä tuon äskeisen jutun kanssa. Vaan sen, että tässä on enemmän lihaa. Kai mun on perkele, että silloin täällä lukeekin. Täällä on enemmän lihaa. Ei oo sitä möhmää siinä välissä niin paljon. Ja Nessulle ja puukoille. Ja sit minulle se C-vitamiini, mikä loppui, niin se on nyt sitten hankittu uusiksi. Ja sit onkin mua joku se roskispussi. Jes, vanha tolo on muuten Nessun paikka. Joo! En tiedä, miksi mä haluaisin näyttää sitä. Niin, idea oli joo. Nopeasti kävi päässä ajatus, miksi minä näytin tätä. Nykyään, kun mulla on tää kamera, niin mulla jää tää äärettömän usein tänne mun takin taskuun. Mä en niinku muista ottaa sitä sieltä pois. Kun ennen se oli, kato, kun se oli mun kamera, se oli mun puhelin, se oli mun viihdelaitteisto ynnä muuta, niin nyt kun tuota kameraa käytetään tästä ja se on ikään kuin niinku otettu jo pois taskusta, niin sit tää unohtuu sinne olevaisemaan. Joo, mut nyt ollaan vihdoin kotona. Oho, kauas oltiin töissä tänään. No, mene sinne. 7 tuntia 8 minuuttia. Selvä. Se on ihan hyvä aika.
ja kerkesin hakea vielä kaljaa. Ja tässä on niinku ihan voittaja. Voittaja meininki. Laitetaan nämä kylmään. Mitäs toi kuuluu toi jääkaappi sinne? Tää on alkanut pitää ihan kauheat meteli. Mä oon tän jo sulattanut kerran ja putsannut, mut en oo tuo takalta niitä rillejä en ole puhdistanut vielä. Sit laitetaan näitäkin kylmään. Ne menee tonne vihannesosastolle. Nätisti. Ja huomasinpä muuten, että mulla täytyy olla punasipuli, onko se syötävää vielä? No ei ole. Ei se ole syötävää. Se menee rodeen. Se menee rode. Se on homehtunut. Ja Nessu huutaa tuolla kauheasti, että hän haluaa viikonlopun kepukat. Viikonlopun kepukat. Joo, sä saat ihan kohta. Niin. Tätä en laita kylmään, koska sit on hapot liian kylmiä ja sit ne vaan kirvelee suussa, mä tykkään. Huoneen lämpöinen vissy on ihan hyvä. No niin, annetaan noitten oluiden hieman, eikä anneta. Tää sekoilla. Minä on odottanut tätä hetkeä. Ja katsokaa. Katsokaa. Muistatteko Jonne tällaista? Tämä, kun te näette jossakin tällaisen oudon jutun roikkumassa vaikka jonkun avaimissa. Tämä on tällaista korkkia varten. Noin. Se haihtuu ennen nialaisua johonkin. Ah. On. On. Ei oo. Ei oo tätä parempaa. Ei ole. Tämä on paras kalja, mitä minä tiedän. Koffi voisi ihan hyvin antaa tätä tehdä ympäri vuoden. Ihan hyvin panna. Oh. Oho. Sitten otetaan noin. Joo, tässä on tää ruoka. Mä en nyt voi laittaa jääkaappiin, enkä mä nyt ihan vielä syö, mutta olkoon ne tossa. Mä laitan nyt vielä jääkaappiin. Noin, nyt on Nessun ruuat siellä ja lähetään istut tietsikalle. Pitäisikö tehdä joulusiivo? Mä sanoin silloin yhdessä videolla pari päivää sitten, että minä tulen ja teen nämä pyykit tulilta. Laitan kaappiin. Tossa ne on vieläkin. En minä jaksanut silloin alkaa välttämättä mitään tekemään. Se nyt aina tarvii. Ei se nyt aina tarvii sillä tavoilla rupee hötkyilee. Eihän. Nyt laitetaan Nessulle. Te haluatte nähdä Nessun. Tehdään se näin. Ja Nessu on siellä. Nessu syö pölyä. Siis siihen oikeesti viiksi sieltä jotain naamaria. Toivottavasti se oli joku ötökkä, ettei se kyllä pölyä oikeesti siellä syö. Sieltä se löysi jotain. Nessu! Käykö kana? Laitetaan paloa, että te näette. Wow, tää on ihmeellistä valon heitin.
No niin. Joo, nyt alkoi kiehnääminen, kun hän haluaa... Lop. Hän haluaa perinteistä kepukkaa. Ai ja. Oi, oi, oi. Olut räytys 5/5. Ai, ai, ai. Syö vaan. Syö vaan. Syö, täällä. Ai, se haluu taas, että mä viskon sille. Ja sit se ei niinku, joo. No, Nessusta on tullut tommonen. Se haluaa, että mä viskon näin. Ja sit se odottaa tossa, että ne kaikki on tullut ja sit se syö. Olen pahoillani. Te ette nyt näe sitä, kun se herkuttelee, kun se... Silloin ihan... Se ei niinku leiki enää. No ei oo enää semmosia herkkupaloja silloin tällöin juttuja. Tää on sille arkiruokaa. No tuolla se nyt on. Jyystää niitä nyt vasta. Te muistatte silloin ne videot aikoinaan, kun tehtiin, niin sehän juoksi aina yhden tommosen kepukkapalan perässä ja hulluna. Tai sit se syö suoraan kepukan. Mun nyt se tekee tollasta. Joo. No ei. Tämä on se palkitseva hetki. Palkitseva hetki. Yli 30-vuotias kof jouluolut on vieniläistyylinen tumma laagerolut, jonka mallasohra tulee Sirkku Puumalan ja Patrick Nyströmin tilalta Vihdistä. Huomaatko, siinä on naisen nimi laitettu ensiksi, koska hulluus. Jouluoluen mallasohran matkan voi jäljittää pellolta pöytään. Joo, ja sit Verkatakkilan tila on yksi sadasta Garbon Action tilasta. Siis tähän on niinku jotain, taas ihan jotain älytöntä laitettu. Joo, ovat arvioineet ohran ekologisesti. Voi helvetti! Jättäkää nyt saatanais kaljarauhaa tuolla hulluudellanne. No joo. Joo, mä rupeen tässä nyt touhottelee omiani. Täältä. Tähän. Vai mitä, Nessu?